Noin. No, tää on mun toinen video tänään, että jalas tossa haavisamanta. Ihmettelee siinä. Täytyy vähän kuvata tarkemmin, kun ei oikein tuu kuvaan mahtumaan. No. Tuolla on jotain hylkeitäkin siellä takana, että noin. Ollasta. Noin. Vähän panoraamakuvaa täytyy kuvata. Noin. Vähän panoraamakuvaa täytyy samalla kuvata. Noin. Noin. 50 sekuntia on mennyt kuvaan. Noin. Vähän aurinkoakin sinne. Niin. Ups, kun tässä on mun polkupyörä, niin pitää kiinni, se on niin yläpainon, että teemme nurri, kun tässä kuvataan nää. Noin, täytyy jatkaa vähän. Siinä on taas tyttö siinä, niin noin. Tähän. Noin. Noin, tommoista. Näin. Mä oon nyt tai minä olen nyt niin kuin polkupyöräämässä Helsingissä. Ollasta. Täällä on paljon turisteja. Japanilaisia näkyy paljon täällä ympäristö. Noin. Ollasta.